Tervetuloa uuden videon pariin. Tulin nyt tänne hallille, kohta Jere tulee tänne ja ruvetaan tutkimaan tätä Skylinea ja katsotaan saadaanko me mitään irti tästä autosta, että mikä siinä olisi mahdollisesti vikana. Sen verran täältä olin nyt ottanut, että otin tuon ekun irti, katsotaan se läpi, mitataan muutamat kohdat sieltä. Täällä on snadisti, oli hapettumaa, tuolla yläpuolella näkyy ja sitten yhden vastuksen kohdalta. Näyttäisi olevan, että voisi ehkä olla kärähtänyt, mutta vilkaistaan se tossa, kun mittaillaan läpi ja katsotaan saadaanko jotain irti. Joo, mä en tiedä mitä Jere teki, Jere jotain tutkinut ja räpästunussa ja sitten se vaan lähti. Joo, ai vitsi, hyvä fiilis on kyllä. Kiitos. Siinä se nyt ilmakaasuukin käynnissä on ja nätisti käy, ei kolise, ei kilise, mökää pitää. Nyt on kyllä oikeesti on tosi hyvä fiilis, kun sai tän käyntiin ja ei tarvii miettiä, että sinne tarvii heti mitään kallista osaa laittaa kiinni, mutta joo, iso kiitos vielä Jerelle tosi paljon, niin oli iso apu. Pari päivää myöhemmin mä eilen kokeilin käynnistää, niin se meni ihan ykkösellä, mutta tosiaan sammahti sitten, jos ei kaasua antanut. Pitää se tyhjäkäynti venttiili sieltä putsailla, avata ja katsoa se ja katsoa miten se käyttäytyy sen jälkeen. Mutta vähän kun antaa kaasua ja siitä niinku tasaa sitä, niin se pysyy käynnissä hyvin. Positiivista on, että se nyt käynnistyy ja pysyy käynnissä, tietää, että on niinku kaikki sitten siltä osin kondiksessa. Mä ajattelin, että seuraavaksi otan kattoverhoilun tuosta irti, vedetään sitten saman tien niinku uuteen kuosiin, katsotaan minkälainen siitä sitten muodostuu. Vähän on vilposta täällä hallin puolella, nostin 7 astetta lämpöä ja laitoin puhaltamaan vähän kovempaa, mutta on ulkonahan jäätävä kova pakkanen ja tossa kun ovi yhtään aukee, niin se on saman tien lämpö karkaa tuossa. Täältä tosiaan kattoverhoilu irti. Tällä hetkellä se on tommonen harmaa. Otetaan irti ja tsekataan. Tässä nyt tää kattoverhopaneeli. Mulla on tossa Alcantara-teippiä mustaa, millä mä joskus noita Chaserin ja Markin sisustopaneeleita teen. Ja mä nyt kokeilen, että onks mulla sopiva määrä, että mä saisin tän teipattua. Jotenkin kovasti toivon, että olisi semmonen pätkä tässä, että se riittäis, kun tää on kumminkin aika pieni loppujen lopuksi tää kattoverhoilu. Ja näyttäis nyt kovasti siltä, että sen sais tuolla tehtyä. Katsotaan, miten tää kattoverhoilun teippaus luonnistuu. Nappaako se teippi tuohon vanhaa pintaa vai joutuuko tuon vanhan pinnan ottaa pois? Mä en tiedä lähteekö se tosta, pitää kokeilla. Sillähän se menisi niinku helpoita. Testataan. Eli tässä nyt pikkupalan otin ja siihen se tarttuu kyllä hyvin. Et käytännössä jos se koko pinta-alalta on teipattu, niin en usko, että mitään ongelmaa on siltä osin. Et hyvin se on tossa paikalla. Tää on kumminkin tämmönen pieni pala, hyvin tarttuu. Mä lähden sitä koittamaan ja on mulle eka kerta kun on kattoverhoilua teipannu. Niin katsotaan minkälainen lopputulema tulee. We'll be right back.
Tässä olisikin nyt vedetty tämä verhoilu tai teippi tähän kattoverhoiluun ja ei ole tosiaan mitään kokemusta, että miten tämä tulee pysymään, mutta otetaan selvää siitä, että tosi helppo tämä tehdä. En ole alunnut sitä maalauksella tehdä, niin kuin spraypullolla, koska täällä on kumminkin näitä myyntiautoja, niin mä en halua sitten, että sitä maalipölyä levii täällä hallissa. Menin tällä ratkaisulla ja jäi vielä noita paloja, niin saa noita paneeleitakin sitten vedetty tuolla samalla kuosilla. Mut lähdetään sovittelemaan tätä tuonne autoon. Mä vähän lämmittelen vielä täältä toiselta puolelta, että se liima varmaan tarttuu sitten vähän paremmin tuohon kiinni. Niin sitten laitetaan tuohon autoon paikalle. Nyt tois kattoverhoilu laitettu tuonne paikalle. Täällä vähän pimeä täällä ytipuolella, mutta siellä se on ja oikein hyvän näköinen. Itse tykkään, kun sisällä on vähän tuommoista tummempaa fiilistä, että saa ton harmaa kokonaan pois. Ja sitten kun mulla on ajateltu teemaväri tonne autoon, niin lähdetään katsoa, että miten palikat menee kohdalleen ja miten se väri tulee siellä sitten esille. Mutta katsotaan sitten, kun niitä osia on tähän tilattu ja lähdetty hakemaan tätä sisustaa omanlaiseksi. Musta kiva aloittaa aina sisältä, saa sen fiiliksen, eli että se auto tuntuu siistiltä, kivalta sisältä, kun silloin ajaa. Ja siitä lähtee sitten edistämään. Vaikkei mulla on nyt ajatus tehdä mitään överi isoa muutosta tehdä alkuun, mutta tehdä sisältä mieluisaksi. Tätä Alcantara-kuosia jäi vielä jäljellekin, niin tää paneeli oli semmonen tahme. Mä en tiedä muistatteko aikaisemmin, kun mä pesin tätä. Ja siinä näkyy, että tää pinta oli semmonen tahmea. Ja sen vedin kanssa nyt tällä Alcantara-teipillä. Ja tää sitten tuohon paikalleen. Niin paljon kivemman näköinen ja sitten tosiaan tämä kangas, mikä tässä on, niin jossain vaiheessa olisi ajatus, että senkin sinne päivittäisi. Vähän samalla tyylillä, mitä mulla oli chaseria tehty, niin en vielä tiedä, että millä kankaalla sen voisi tehdä, mutta jossain vaiheessa sitten. Liitin paikalleen, noin se naksahti. Tää hakee tuohon omaa paikkaansa. Se tulee vielä ruuvilla tuolta kiinni, mutta olisi paljon kivemmän näköinen sitten. Kun tää on niinku siisti pinta siinä. Sama homma ja ajatus tehdä tälläkin. Tääkin on tämmönen tahmea tää pinta. Tosta nyt näkee aika hyvin tuossa kohti. Niin tähän sama homma. Tää irti ja kaikki napit ja semmoset ja teipata se. Mun pitää vaan katsoa, että mulla oli sopiva koko enää palaa vai jouduks mä tilaa sitten lisää. Ja sit tossa appari puolella on toi pieni paneeli, niin se sama homma siihen. Eli tässä nyt tää paneeli irrotettu, näkee vähän pintaa, minkälaiseksi on mennyt ja katsotaan, kun tää on teipattu, että miltä tää näyttää. Ja joo, semmonen. Sitten tässä on tämmönen trukkipelti, niin mä ajattelin kokeilla, että senkin tekis, niin saa sen mätsäämään tuohon. Siinä on lisämittareiden paikat. Jossain vaiheessa voi katsoa, että tekeekö jonkun erinäköisen sitten tähän, mutta katsotaan, miltä näyttää, kun on teipattu. Ja siinä olisi nyt tää teipattu. Kyllä se mun mielestä paljon kivemman näköinen on tällaisenaan. Ja tää seuraavaksi tuonne autoon kiinni. Ja onkin sitten nämä paneelit niin sanotusti kuosissaan. Tuosta teippasin ton kanssa ja se seuraavaksi sinne paikalleen. Siinähän se nyt on paikallaan ja voi heittää mielipidettä kommenttikenttää, että miltä vaikuttaa, mutta hyvät näyttää ja mä en malta ottaa, että saa tän sisustan semmoiseen kondikseen, minkälaista tästä on visioinut. Näette sitten. Tää vanha pussi pois, mä otin täältä noin kiinnikkeet irti. Tilasin eilen uuden pussin tähän. Samalla kuosilla sit tulee uusi pussi siihen käsijarru kahvaan. Katsotaan ne sitten, kun paketti saapuu ja lähdetään laittaa kiinni. Tää olisi ajatus kans vielä teippaa ja nyt pitää vaan toivoa, että mulla oli sopiva kokoinen pala siellä, koska mulla ei kovin montaa palaa enää oo. Ja tää olisi nyt ehkä ainut, mikä pitäisi vielä vetää. Nää kaikki jäljelle jäävät palat nappaa ja se menee siihen ja se sitten vielä teipataan. Eli tämähän asettuu niinku tänne. Tähän tulee sitten vaihdekepi pussi. Vähän niinku chaserissa on violetti, niin tähän tulee sitten toisella värillä.
Ja joo, pikku hiljaa se siitä. Tässä kävi nyt niin, että kävin ostamassa tähän Sparkon jakkarat. Siinä yksi, tässä on otettu noin muovit ympäriltä pois ja tässä on sitten vielä paketissa. Mutta tommoset sitten autoa tulee kiinni. Apparipuolelle pitää se penkin kehikko tehdä. Katsotaan, teenkö siihen itse vai hommaanko jonkun valmiin siihen, mutta siitä se lähtee edistymään toi sisusta, että en malta ottaa. Kyllä on, että mulla on tällä hetkellä ihan määrä. Siihen ne on nyt ihan alustavasti sovitettuna ja mä en halunnut kipattavia tähän. Sitten kiskolla, jos tulee tarvet, niin tarvittaisi skidi menee taakse, mutta harvoin mulla takapenkillä ketään on koskaan matkustanut, niin en koe tarvetta. Toki sinne tulee penkki paikalle ja näin, että saa sitten tarvittaessa jostain välistä menty, mutta siinähän nuo on ja oikein hyvältä näyttää noin. Tässä tuli just viimeisempänä tulokkaana tää kyseinen Honda Odyssey RB3 ja tästä mä tein tosiaan eilen kaupaa. Tätä mä lähden toimittamaan sitten huomenna heti aamuyöstä Oulun suunnille vähän eteenpäin iihän. Tästä tehtiin kaupat ja tätä sitten viemään ja tulee vaihtoauto, niin otan sen vaihtoauto sitten ja ajelen tänne ja se menee sitten yhteistyökumppanille. Ja myyntiriviin tuli tänään sitten tämmönen Nissan Skyline Crossover 370 GT, eli 3,7 litranen V6, oikein maukas peli kanssa tämmönen. Sitten tämä kyseinen Toyota Celsior, niin asiakas tulee lauantaina sitten katsomaan tätä ja katsotaan saadaanko siitä sitten kauppoja aikaiseksi. Mä lopettelen tältä päivältä näiden parissa, jatketaan huomenna, tai siis mä pidän liikkeen suljettuna ja tätä lähden aamulla toimittamaan. On pitkä matka edessä ja pitkä matka takaisin. Paljon mukavampi ajella, kun tuosta nyt aurinko nousi ja maisemat oikeasti mageet, niin enää parisataa kilometriä, niin ollaan kohteessa. Sitten otan vaihtoauto ja lähden aika lailla saman tien rullaille takaisinpäin. Törkeä mukavaa on kyllä tää RB3 Odyssey ajaa pitkää matkaa, ettei oo edes niinku puutunut millään tavalla. Ja ei voi ku kehua autoa, että tosi hyvän tuntune on. Tuli laitettu ihan toppahousutkin päälle, kun täällä on tosiaan kylmä, -35 astetta ja auto pysyy tosi lämpimänä, tulee itse asiassa kuumakin, vaikka tuo 21 astetta puhaltaa tossa. Kelasi ottaa just rotsi vielä pois loppumatkaksi, niin mukavampi vedellä, ettei ole liian kuuma. Teiden kuntokin on kyllä ihan yllättävän hyvä. Mä oikeesti oletin, että on jotain lumivallia, uria, mitä pitkin mä vetelen tonne, mutta tämmöistä on ollut koko matkaan, että tosi mukava ajella tämmöistä tietä. Sitä kun ajelee näitä maanteita pitkin, niin on tosi paljon kaikkia latoja tossa, niinku, missä ihmiset asuu ja sitten miettii vaan, että mitäköhän kaikkea herkkuu niissä ladoissa on. Mä en tiedä mietitkö kukaan muu koskaan tolleen, mutta ihan varmasti on kaikkea tommosia makeita pelejä tuolla jossain ihan vaan seisomassa. Näkisipä vaan sinne sisälle aina kun ajelee ohi. Nyt on kuulkaas Iineshellille saavuttu ja tää on pohjoisin paikka, missä mä oon ikinä käynyt. Mä en oo Kalajokea pidemmällä aikaisemmin käynyt, mutta nyt täällä. Nyt on käyty vähän pidemmällä kuin Kalajoella ja jossain vaiheessa toki haluaa käydä Rovaniemellä. Tästä ei olisi enää pitkä matka sinne ja Norjassa käydä joskus ja on tossa niinku mielen päällä kyllä, että haluaisi käydä vähän katteleen maisemia siellä suunnilla. Mut nyt on tässä, mä otan hetken aikaa asiakasta ja vaihdetaan autoa ja mä lähden suuntaamaan takaspäin. Eikä itse asiassa ollenkaan niinku väsyttänyt ton matkan aikana, eikä puuduttanutkaan. Käyn syömässä jossain ja käyn ottaa yhden asiakkaan renkaat tosta Oulusta kyytiin, jos ne mahtuu, ja sitten kohti Mäntsälää. Otin tosiaan tuolta ylhäältä nyt tämän takapenkin ja tätä lähdin imuroimaan. Eli tää puoli on imuroitu ja tää on imuroimatta. Kevyt pölykerros siinä on.
noin pois, ja sit mä ajattelin, että vielä tuolla märkäimurilla käydä toi läpi ja vähän pestä ja harjata sitten antaa kuivua. Mut sit saa näitä pikkuhiljaa laitettua tonne autoon paikolle. Wanna be the greatest. Everybody on the face shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient. Hoping one day I blow up from the basement. Statement. The top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing so... Päivä tossa vaihtukin ja tosiaan se Celsior lähti tosta just äsken matkaa ja sitten kaupattiin tosta manuaali Legacystä. Huomenna lähden sitä toimittamaan sitten asiakkaalle ja tuun junalla takaisin. Tähän video ei nyt oikeastaan muuta. Erityisen iso kiitos, jaksi kun katsoit tähänkin asti videon. Tykkää videosta, jos tykkäsit, heitä kommenttikenttää kommentti, jos jäi jotain mielellä päällä ja hei muista tilaa se kanava kanssa. Me nähdään seuraavan videon parissa ja katsotaan mitä kaikkea saadaan aikaiseksi sitten vaikka Skyline parissa tai muuten vaan, niin ensi video sitten. Moi!